oikeudessa tavataan. Terveisin Anna-Liisa. Ai että. Hyvää huomenta kaikki. Pitkästä aikaa oikeesti ei vlogin parissa. En edes muista milloin viimeksi on kuvannut. Meidän pitäisi vähän ainakin ensin siivoa täällä. Mä olin viikko sitten Seitsemisessä. Ja mulla on vieläkin nää saatanan tavarat tässä. No on nyt viikon ollut tossa. Nyt vittu laitetaan ne pois. Ai no, ihan ensimmäisen mä kyllä kuvaan. Huhhuh, siinä on nyt kaikki kamppeet. Laitetaan nyt pois vielä. Vittu, mulla olis varpale hammastahnaa. Ennen kuin ruvetaan aamukahvi tekemään, niin siivotaan vielä tämä. Ja noi, nyt! Ihan täysin puhdas ja tiskikonekin päällä. Voi rupea tekemään aamukahvia. Oi että, jotkut saattaa ehkä vähän miettiä sitä, että missä sitä ollaan oltu. Mä en oo ihan hirveesti tänne päivitellyt. Meikäläinen tekee edelleen videoita tonne Juho Plays-kanavalle. Mulle oikeastaan tää nykyään, mitä mun työnkuva esimerkiksi kuuluu, niin jonkun verran toi TikTokki kuuluu työhön. Se on vähentynyt aika paljon nyt, mutta yritän sinne vähän aktivoitua. Sitten ehkä suurin, mikä mulla on tällä hetkellä mielenkiinnon kohde, on noi anonyymit YouTube-kanavat. Eli mulla on tossa muutamia YouTube-kanavia, mitä mä pyöritän. Se on niinku faceless, eli naamaton. Kukaan ei tiedä, kuka sen kanavan takana on. Semmosiin kanaviin teen materiaalia viikoittain. Ja niitä mä itse asiassa oikeastaan pyöritän aika lailla nyt. Pääsette vähän näkeen tän kautta, että mitä mun päivään kuuluu. Tänäänkin itse asiassa mä etin täytyy yhdelle YouTube-kanavalle anonyymille editoida video, joten pääsette näkemään. No ette pääse näkemään sitä kontenttia, mikä se on tai mikä se kanava on, mutta kuitenkin lähdetään vähän niitäkin tekemään. Ja meikäläinen on kiinnostunut myös maastopyöräilystä. Mä voin kohta näyttää tuo. Eli siis meikäläisellä on tämmönen täysjousitettu maastopyörä. Tätä mä en ole itse asiassa näyttänyt vielä missä. Mä tilasin uudet polkimet. Nää on lukkopolkimet toiselta puolelta ja toiselta puolelta flatit. Joten tulee aika nice. Ja pääsee noista muovisista roskista eroa. Pyörä on Marinin Riftzone 3. Siihen on itse asiassa tulossa uusi ohjaustanko, uudet tupet, uusi penkki. Sitten iskaripumpun tilasin myös ja sitten on polkimet. No, ehkä tänään päästään hakemaan postista myös uusi tanko ja noin. Tai sitten huomenna, jompikumpi. En ole ihan varma, kumpa päivä tulee. Eikä itsellä iso ongelma on toi turhanpäiväinen selailu nykyään oikeasti. Siis niinku tulee vaan, kaikkea pitäisi tehdä, mutta sitten ei saa aikaiseksi. Ja sitten rupeaa selaamaan TikTokia ja YouTubea ja muuta. Ja sitten pyörii mielessä se, että pitäisi tehdä, mutta silti vaan selaa niitä vitusomeja. Mä ajattelin nyt kokeilla tuommoista käyttökatkohommaa. Löysin iPhonein tuolta. Mikä vittu se on? Mikä näyttää? Ruuduaika. Niin siellä on semmonen käyttökatko. Katsotaan, jos se vähän helpottaa. Nyt mennään tän kahvinkaton koneelle. Ruvetaan tekee siihen anonyymille YouTube-kanavalle sitä videoa. Mä tiedän, toi johtosotku on vähän mielenkiintoinen. Se ei oikeastaan haittaa mua mitenkään. Eikä antako teidänkään haitata. Ehkä ne joskus sieltä. Ei tosta muuta kuin Red Bulli auki vaan ja työntekoa. No niin, nyt on editoitu video, mä uppaan sitä itse asiassa tässä. Ja katsonut myös kaverin striimiä taustalla samaan aikaan kun mä editoin. Joten aika rento työpäivä loppujen lopuksi.
Me pitää käydä kuitenkin kaupassa. Käydään tänään ja rupeaa olemaan jo vähän kyllä pimiäkin tuulka, mutta ei se mitään, ei se mitään. Pitää itse asiassa muuta katsoa, onko se paketti tullut. Katsotaas. Ei taida kyllä tänään jo tulla. Ei taida tulla jo. Katsotaas, että se on tässä runsasta sade. Ei perkele. No voi saatana, siellähän tullut vettä kuin Esterin perse. On ollut aika paljon ongelmia myös siinä, että mitä mä pläänään mun päivät. Meikäläinen löysi tämmösen apin, millä pystyy niin kun suunnittelemaan omaa päiväänsä. Tänne saa niin kun tarkalleen, että milloin teet mitäkin. Niin tää on kyllä oikeesti auttanut aika hyvin. Mitä mun täytyy vetää? Mun pitää kuvaa verkkokurssia sillä kaupassa. Ei kyllä ihan hirveästi huvittaisi lähteä kauppaan tuonne vesisateessa. Ei vittu. Mä kuvasin äsken ja nyt laitoin vasta rekin päällä. Julkaisin sen video anonyymille YouTube-kanavalle. Tässä kuvaa sitä verkkokurssia eteenpäin. Täytyy kyllä vaan tosiaan tää nyt lataa tuohon kentään kameran, kun tää on vähän finiitta näköjään. Voisi itse asiassa katsoa nopsaa TikTokin läpi ja muut, kun annan tän kameran hetken latautua. Toi itse asiassa toi kamera-akku vähän latautunut. Lähetään nyt kauppaan. Täällä tuppaa jo vähän tämmönen sumee keli olevan ja sataan saakeli vettäkin. Mutta eiköhän tää tästä kuule kauppareissu tuu. Ei tullut kyllä ihan hirveesti kuvattua tossa, koska tuli ihan hirveä keli. Siis mun takkikin ihan märkä, niin mä joudun varmaan laittaa se tänne vessaan kuivumaan. Käytös läpi, että mitä mä ostin sieltä kaupasta. Pitää aika kuoliti tätä kuvakulmaa. Pistetään tohon kuivuun tuohon. No niin, kauppakassi toura. Leivin paperia, minkä mennäisin unohtaa ostaa. Meri, suola, lastut, sydämeitä. Lihapullia, kalapuikkoja, maitoa, perunoita, leipää. Huomasin muuten, että perkele laitoin tuon päälle, mutta ei se ole saatana mitään päälle. Mennistetään uudestaan. Tosta noin. Mut hei, nyt mä ajattelin rupea tekemään ruokaa. Mä ajattelin kokeilla uuniperunoita ja kalapuikkoja siihen. Just tässä rupesin miettiä, ennen kuin rupean pilkkaan noita perunoita, niin ei mulla perkele edes mitään leikkuulautaa. Kompromisset. Käytetään tämmöstä satana metallivuokaa. Lähdetään sen päälle. Noin, ja sitten mitään muuta kuin tämmöisiä lohkoperunoita vaan. Kai ne tää on vaikeampia. Onko kyllä googlettaa saakin, niin miten tehdään lohkoperunoita itse? Tuossa soittelin itse asiassa äitille ja iskelle. Iskä tulee huomenna käymään, kun tuo mulle yhden jakoavaimen, että mä saan maastopyörästä polkimet irti, että mä voin vaihtaa tätä uudet. Mutta ikään näin nyt laittaa jotain. Katsotaas lohkoperunat. Siihen tarvii oliiviöljyä, joo. Pese perunat huolellisesti. No en pesu. Leikkaa perunat kuoreen kahtia ja puolikkaat vielä 4, joo. Sekoita öljyä ja mausteet kuulossa perunalohikoihin. Voi vittu. Voi kyllä varsinaisen satanan kokkikorneri tästäkin. En nyt jaksa sotkea mitään muuta, niin kyllä laitetaan vaikka tässä. Ripsiöljy varmaan käy. Ja toi on hyvä määrä sitten paprikajauhetta. Ei kyllä yhtään tiedä kuinka paljon siinä ohjassa oli. Ehkä toi ihan riittävä. Suolaa joo. Yksi teelusikka. Joo, yksi teelusikka. Voi tuota. Ehkä tossa on yksi teelusikka. Eikö tää muuten suolaa vai sokeri? No niin, ja nyt on puolet lattialla. No niin, voi vittu. Näyttää oikeesti ihan hyviltä lohkoperunoilta. Joo. Nyt kun venaillaan toi, että on uunilämpö ja saadaan noin tonne. Voisin jutella yhden ihmisen kanssa, jonka kanssa suunnitellaan podcastia. Vittu, tulla muuten perunalattia. Vois vähän keskustella. Meillä on kun meikäläisen työ aika paljon osittautuu tohon niin kuin YouTube-automaatioon ja rahan netissä tienaamiseen muutenkin, niin
suunnitellaan yhden kanssa podcastia rahan netissä tienaamisen ympärillä. Tällekin joku 40 minuuttia, niin noin on valmiita. Siksi aikaa mä voisin avaa tietokoneen, katsoa vaikka kaverin Subathonia. Koska mä ajattelin ensin, että mä syön, ja sit mä aloitan vähän kuvaa sitä verkkokurssia. Musta tuntuu, että nää on kyllä nyt ready. Eikö laittanut mitään ajastinta, se oikein meinas palaa, mutta maistetaan kohta, kun... Katsotaan, pitääkin laittaa vielä... Oi hyttö, ei tarvitse laittaa. No muuten, nyt ei mitään muuta kuin syömään ja katselee striimaa. Tuleeks tänään vielä pelejä? Mitä pitäisikö? Ja mä yhdellä kudilla headshotti. Vittu yhdellä kudilla saakin. Pelailin tossa hetken, kyllä mä siirrän huomiselle ton verkkokurssin kuvaamisen. Mulla on aamulla tossa yksi webinaari, itse asiassa liittyen just verkkokurssiin, niin vois sen sen webinaarin jälkeen kuvata tätä verkkokurssia eteenpäin. Sillä on hyvä motivaatio. Mä nyt väsyttää kyllä sen verran paljon, että kyllä mä en oo